44. Seppo. Ai ai. Siinä oli syntyä Olivier Rankenille vahinko. Siinä oma puolustaja koski kiekkoon vielä, kun se oli tuolta kaukaa heitetty kohti sveitsiläisten maalia. Ja lento vaihtoi suuntaansa niin, että Olivier Ranken, katsokaapa, saa venyä todella parhaimpaansa. Hyvin hän on joka tapauksessa pelannut tehottomia suomalaisia vastaan. Ojanen hävisi aloituksen. Weger painetaan sinne päätyyn. Apuun lennähtää Manuele Celio. Hän menettää. Numminen avaa sieltä vasemmalta. Susi jättää taakse. Ja hyvä syöttö Laksolalle. Laksola ei päässyt ampumaan, heitti Sudelle. Ja Susi yritti tavoitella Kari Jalosta. Jalonen. En tiedä. Itse antaisin kyllä pojille sellaiset ohjeet, että käytettäisiin puolustajia enemmän. Annettaisiin pakeille tuonne siniviivalle, nämä ampuisivat ja hyökkäjät olisivat sitten rynnistämässä perään irtokiekkojen tavoitteluun. Nyt suomalaiset pelaavat kiekkoa niin lähelle tuohon maalin edustalle, että hyvin lähietäisyyksiltä torjuva Olivier Ranken on selvittänyt nuo tilanteet. Yksi 56 on erää pelaamatta. No nyt Virta. Kurkinen. Järvelä. Ja nyt hakee sieltä Ruotasen ja Ruotanen heittääkin heti taakse. Torkki antaa Ruotaselle. Pojat taisi kuulla. Järvelä, hyvä heitto. Mutta Torkki ei päässyt antamaan tuosta sitten takaisin Kurkiselle. Nyt siellä otti Ruotanen selkään riskin ja se hävisi, mutta Virta paikkaa. Ja tuosta olisi tullut paitsio, jos suomalaiset olisivat saaneet kiekon. Kolliger antaa mainiosti Müllerille, mutta suomalaiset ovat nopeampia. Sitten Gaetan Boucher. Ilmeisesti sveitsiläiset ovat väsähtäneet, sillä nyt he eivät enää jaksa karvatakaan ja siinä Järvelältä hyvä syöttö Kurkiselle, mutta tämä ei pysty maalitekoon. Kyllä tuostakin olisi pitänyt maali tehdä, niin avopaikkaa siinä syntyy Jutila. Hyvä ohjaus sieltä nyt tällä kertaa Järvelältä, mutta Olivier Ranken torjuu. 2 suomalaisten maalintekopaikkaa aivan perään, mutta Olivier Ranken on pelannut erinomaisesti. Skriko, Jalo, Jutila ja sinne hän heittää taas. Skriko. Ja nyt on Kuusisto, mutta suppaisee ohi. Ja näin tulevat sveitsiläiset. Pietro Kunti. Ja sitten siinä oli jo Celio, Kunti uudelleen ja Kamppuri. Ne ovat vaarallisia tuollaiset yllättävät kaukovedot. Kamppuri on saanut olla lähes työttömänä koko tämän ensimmäisen erän, kun loppusummeri sille soi. Numerot ovat 1-1. Sveitsi meni johtoon ajassa 2.38 Boucherin laukauksella. Ja sitten kauniin yhdistelmäpelin tuloksena suomalaiset pelasivat ylivoimatilanteessa kiekon Kuusistolle. Hän jatkoi Summaselle ja ajassa 5.49 tämän suora jatkolaukaus tasoitti 1-1.
Ja kaikkihan alkoi meidän kannaltamme huonosti. Siinä Keetan Bouchard pääsee yllättämään Hannu Kamppurin Suomen maalissa. Ja 2.38 oli erää pelattu, kun Sveitsi johti 1-0. Ja tuo numero 31 on Peter Jaks, joka antaa Keetan Bouchardille tuon vapauttavan syötön. Tuon maalin jälkeen Hannu Kamppuri jäikin sitten lähes työttömäksi. Siinä vielä maalin tekijä Keetan Bouchard. Ja suomalaiset pystyivät prässäämään pelin tuonne sveitsiläispäätyyn. Tässä pelataan ylivoimatilannetta ja Kuusisto antoi nappisyötön Raimo Summaselle, jonka suora veto upposi hyvin pelanneen sveitsiläismaalivahdin Olivier Ankenin selän taakse. Ja 5.49 oli erää käyty, kun numerot olivat jälleen tasoissa. Sieltä tuo Kuusiston syöttö lähtee ja Summasen veto oli todella komea. Laukaus oli tarkka, se meni aivan tuosta etutolpan juuresta ja korkeudeltaan se oli tuollainen juomalasin korkuinen. Ensimmäisen erän tilastot eivät ole vielä tulleet, mutta Suomihan hallitsi erää mielin määrin. Valitettavasti vain meidän helmasyntimme tehottomuus maalinteossa paistoi jälleen läpi. Ja näin meidän on tyytyminen tasatilanteeseen, kun toinen erä alkaa. Tämän päivän muut otteluthan ovat sitten USA-Ruotsi. Saksan liittotasavalta kohtaa Neuvostoliiton. Tuo peli pelataan Donauhallissa ja täällä Stadhallissa pelataan sitten illan myöhäisotteluna Tsekkoslovakia-Kanada. Ja tuon kamppailunhan TV2 tarjoaa teille. Ja nyt tulee sitten ensimmäisen erän tilastotietoja. Ja todellakin laukaukset ovat Suomen hyväksi 34-7. Se kyllä kuvastaa tuota ylivoimaa, mikä meillä tilanteissa oli, mutta samalla kertoo vääjäämättömästi sitten meidän hyökkäystyöskentelymme tehottomuuden. Siinä Olivier Anken, joka on pelannut tähän mennessä lähes täysosumapeli. Hän on varsin vanha pelaaja, jo iäkäs pelaaja, nimittäin hän on 30-vuotias. Sveitsin ykkösdivisioonassa hänelle on kertynyt pelejä 369 ja maaotteluita hän on käynyt yli 100. Tai oikeastaan, jos tarkkoja ollaan, niin voidaan sanoa, että tämä on hänen 102. maaottelunsa. Vuodesta 1976 hän on edustanut EHC Bieliä ja tämän riveistä voittanut 3. Sveitsin mestaruuden. Toivottavasti tuolta löytyy nyt sitten se henki, jolla tuo tilanneylivoima pystytään kääntämään myöskin maalillisesti ylivoimaksi. Ottelun päätuomari Brian Hart on jo valmiina tuolla keskiympyrässä ja hänellä linjamiehinään siis Michael Hausner Itävalta ja Miroslav Lipina Puola.
Jill Montandon sveitsiläisistä voitti aloituksen. Purkiselta Hassi ja siinä Sveitsi oli taas heti erän alkajaisiksi tehdä johtomaalin. Suomalaisille aina nämä erän alut ovat olleet vaikeita, vaikka on ilman muuta selvää, että joukkueen valmentajat aina painottavat niitä ja niiden tärkeyttä. Nyt sitten ollaan kuitenkin jo tuolla meidän kannaltamme katsottuna paremmassa päässä. Virta otti siinä kädellään kiekon alas. Torkki. Ja Järvelä. Kiekko pomppi kuitenkin sen verran pahasti, että kunnon vetoa hän ei tuosta saanut aikaan. Tehän varmasti muistatte eiliseltä päivältä, ne jotka seurasivat eilispäivän kamppailuja, että jää täällä Stadhallessa ei ole hyvä. Järvelän veto menee kuitenkin ohi. Torkki yritti syöttää siinä maaliaukolle, mutta ei onnistunut. Suomalaisilla on vaihto tällä hetkellä kesken. Sieltä nousee Alfred Lytti. Hän viivyttelee taktisesti siitä syystä, että myöskin Sveitsi vaihtoi. Summanen riittää hyvin kiekon ja Skriko 1. Olivier Rancken oli jälleen tälläkin kertaa parempi. Sitten Summanen pienestä kulmasta. Näin peli on painumassa tuonne sveitsiläispäätyyn. Toivottavasti suomalaiset nyt kuitenkin hajottavat työskentelyään, pelaavat kiekkoja enemmän puolustajille ja ovat sitten valmiina poimimaan reboundit ja toimittamaan ne sinne, minne ne kuuluvatkin, eli Olivier Ranckenin selän taakse. Ruuttu hävisi aloituksen. Jakob Kölliker. Hannu Virtase siinä antoi kannustuksensa Nummisen Tepolle, joka yhdessä Pekka Laksolan kanssa on nyt puolustajana tuolla jäällä. Laksola uudelleen. Ja nyt niitä kaukolaukauksia sitten tulee. Tuossa Anken kuitenkin torjui kiekon tuonne kulmaukseen. Näin se ei ollut siinä hänen edessään suupattavissa. Müller. Ja koska kiekko lähti tuolta keskiviivan takaa, punaisen viivan takaa ja ylitti Suomen maalilinjan niin, että siihen ei kukaan pelaajista koskenut, syntyi pitkä ja aloitus viedään sveitsiläisten päätyyn. Mazzoleni oli siinä etualalla. Jalonen ei voittanut aloitusta, mutta suomalaiset saivat kuitenkin kiekon. Susi. Sveitsiläiset ovat muuttaneet tuota puolustustaktiikkaansa mielestäni siten, että nyt he puolustavat 1-4, eli ainoastaan yksi pelaajista karvaa tuolla ylhäällä. Ja sitten 4 muuta kenttäpelaajaa on linjassa tuossa keskialueella. Ja siitä sitten vetäydytään omalle puolustusalueelle suomalaisten hyökkäyksen myötä. Ja nyt oli sitten vuoro yrittää siinä suomalaisista Hannu Virralla, mutta Olivier Ancken on edelleen ohittamaton.
Suomalaiset käyttävät tuota yhden miehen karvaustaktiikkaa alhaalta sillä tavalla, että tässä kentällisessä Jari Torkki karvaa aivan tuonne vastustajan puolustusalueen pohjaan saakka. Ja Kurkinen ja Järvelä hyrräävät sitten tuossa puolustusalueen aloitusympyröiden kohdalla pyrkien katkaisemaan sveitsiläisten aloitukset. Ja puolustajat ovat tuossa siniviivalla. Ja hyvinhän tämä on meiltä mennyt, mutta niin kuin sanottu, tärkein puuttuu eli maali. Järvelä ja jälleen hän pääsee aivan vapaasti yrittämään, mutta sen verran heittäytyy siinä Marko Müller eteen, että kiekko kimmahtaa hänen luistimestaan päätykatsomoon. Joukkueemme fysioterapeutti Pekka Pitkonen siinä lasketteli hiukan kuntojuomaa Hannu Virran suuhun ja nyt tulevat sitten sveitsiläiset. Vaarallinen Peter Slagenhaus ampui, mutta Kamppuri torjui. Ja varmasti voimme kuvitella, miten vaikeita tuollaiset silloin tällöin tulevat vastaiskut Kamppurille ovat. Hän joutuu olemaan tuolla maalillaan suurimman osan peliajasta työttömänä, joten pelivireen säilyttäminen saattaa olla vaikeata. Kuusisto. Ja jälleen paikka ruutulla. Suomalaisten karvaus onnistuu mainiosti. Sitten siinä pääsee Seppo yrittämään. Ja tuosta tulee pitkä. Melkein 5 minuuttia on pelattu jo tätä toista erää ja numerot ovat edelleen maalillisesti tasaväkisyyttä osoittavat 1-1. Yhteispelillä tämä pitäisi nyt hoitaa tämä asia. Pistää kiekko liikkeelle ja muistaa puolustajia. Sveitsiläisten linja jälleen tuossa valmiina. Kiekko saadaan hyvin tuonne hyökkäysalueelle, mutta hyvin Ruotanen tuli vastaan tuossa. Sitten Matsoleeni ja sveitsiläiset tyytyvät heittämään pitkää vaan tuonne Suomen päätyyn. Ei tämä ole mikään helppo tilanne, 1-1. Ja mitä pitemmälle peliaika kuluu, niin tuntien pelaajamme tiedetään, että paineet nousevat. Väkisin yrittämistä tulee lisää ja sitten ei tarvita kuin yksi sveitsiläismaali tuollaisesta tilanteesta ja ollaan todella lirissä. Ja nyt on 2-1 vastaan tilanne syntymässä. Mutta onneksi siinä Eberle yritti itsekkäästi yksi ratkaisua. Sitten tulevat vuorostaan suomalaiset. Jalonen. Hänhän on hyvä mailataituri, mutta ajautui pieneen kulmaan ja Olivier Rankken oli sen peittänyt.
En nyt ihan nopeasti muista, vaikka vuodesta 1965 asti olen maailmanmestaruuskisoissa mukana ollut. Tällaista peliä meikäläisten osalta, että pelillisesti hallitaan tilanteita näin selvästi. Tämä Suomen tehottomuudenhan kyllä olen pannut merkille, mutta nyt sitten siellä maali syntyy, mutta sitä ei Brian Haas hyväksy. Jaa, katsotaanpas nyt. Kyllä hän hyväksyy sen. Hän ensin näytti, että siinä oli käsiohjaus, mutta sitten hän luistelee tuonne toimittajapöydälle. 6.50-15 erää käyty ja Suomi johtaa 2-1. ...26-55 ja tässä tuo tilanne on. Kari Jalonen siinä saa kiekon tuonne Hankkenin selän taakse ja syöttöpisteen tuosta saa Timo Jutila. Torkki. Kurkinen. Kurkinen edelleen. Toivottavasti tuo johtomaali nyt vapauttaa poikien peliä niin, että lisää syntyy. Kampuri hyvin tilanteessa mukana. Ja nyt tulee rangaistus suomalaisille korkeasta mailasta. Teppo Nummiselle 27-45 pelattu. Timo Jutila on tällä hetkellä joukkueemme pistepörssin kärjessä. Hän on tehnyt 1 maalin ja antanut 2 maaliin johtanutta syöttöä Suomen tähänastisissa peleissä. Christian Ruuttu, Buffalo Sabres. Tässä vieressäni istuu amerikkalaisen televisioyhtiön ABC:n olympiaprojektin hoitaja. Hän on itse Buffalosta kotoisin ja kertoi seuranneensa talven mittaan Christian Ruutun pelejä hyvinkin runsaasti ja ihmetteli eilisessä pelissä sitä, että Ruuttu ei keskittynyt pelaamiseen, vaan hänen mielestään haki tuollaista pikkuvilppiä ja koiruutta koko ajan. Hän sanoi, että buffalolaiset ovat olleet hyvin tyytyväisiä Ruuttuun, joka pelasi todella erinomaisen kauden siellä. Ja toivotaan, että Christian sitten pääsee tuohon taitonsa edellyttämälle tasolle myöskin täällä maailmanmestaruuskilpailuissa. Eberle. Lytti. Ruotanen yrittää sitoa hänet. Lytti kuitenkin pitää kiekon hallussaan. Suomi pelaa nyt siis alivoimalla. Ruotanen ja Jutila ovat siellä puolustajina. Ja sitten Kari Jalo ja Petri Skriko. Hyökkäjinä Suomella 3-2 vastaan, mutta Jutila rauhoittaa, antaa sinne taakse Ruotaselle. Ei, sinne on tullutkin jo Kuusisto. Ruotanen on luistellut jo vaihtoon, samoin tekee Skriko. Ja nyt tuosta tulee pitkä. Sveitsiläiset pelasivat pitkän, 59 sekuntia Nummisen rangaistusta jäljellä. Ruuttu aloituksessa. Voittaa Ruotanen, mutta pui suoraan Ruutun nilkkaan. Suomalaiset pelaavat tämän alivoimatilanteen mallikkaasti. Ainakin tähän saakka. Rohkeasti siellä
molemmat hyökkääjäpelaajat karvaavat ja rikkovat sveitsiläisten hyökkäysyritykset heti alkuunsa. Neuvostoliittohan teki 2 alivoimamaalia Sveitsiä vastaan, eli siis pelatessaan vajaalla. Müller. No nyt Sveitsi saa kuvionsa järjestykseen. Kolliker. Ja sinne menee. Siellä on Jak kärppänä maalilla. Kamppuri torjuu, mutta Peter Jak saa napautettua kiekon verkkoon. Ja numerot ovat jälleen 2-2. Tällaista tämä on. Yksitoista sekuntia jäi Nummisen rangaistusta kärsimättä, kun tuo tasoitusmaali syntyi. Ja lisää on hakemassa sveitsiläiset. He saivat tietysti uutta puhtia tuosta tasoituksestaan. Ja nyt olisi suomalaisten pelattava tarkasti. Montando tulee sieltä Nummisen vierestä laidan kautta. Jalonen karvaamassa. Latsola. Numminen. Susi. Susi meni itse sinne perään, heittää maalin taakse. Sitten Ojanen. Jalonen tulee apuun. Kuusistolta hyvä katko. Ja tuosta ei tule pitkää, jos sveitsiläinen koskee kiekkoon. Eikä siitä tullut muutenkaan. Linjatuomarit näyttivät, että pelataan. Toisen erän puoliväli on jo ylitetty ja numerot ovat edelleen 2-2 ja sveitsiläiset ovat jälleen huomattavasti pirteämmin kamppailussa mukana kuin suomalaiset ja nyt sieltä on tulossa myöskin Suomelle rangaistus. Jari Torkki kampituksesta 2 minuuttia, kun otteluaikaa on käytetty 31-31. Ja Brian Hart käy siellä sitten hiukan keskustelemassa Kamppurinkin kanssa. No niin, tässä sitä taas ollaan. Numerot 2-2 ja Suomi 4 kenttäpelaajalla jäällä. Paha peli. Järvelä häviää aloituksen. Kolliker heitti sinne pakkiparilleen.